Lähdin varsin käymään Tonkolampia katsomassa, että minkälaiseen kuntoon se on sen ennallistamisen jälkeen mennyt. Otin varsin onkivehketti matka, että ainakin kopaa sen, onko siinä enää elämää. Mutta pitää laskeutua tähän puron varteen ja tästä vielä semmonen kilometri mennä eteenpäin. Näkyy muuten hillaa olevan tässä korvella jo ihan komialla kukalla. Toivotaanpa nyt, ettei enää tulisi pakkasia eikä kovin kovia satteita. Tässä näyttää nimittäin olevan ihan mukavasti. Nyt minä tuleskelen tähän jokivarteen, joka minun pitää tässä ohittaa ja ylittää. Saapa nähdä, onko tässä vettä vielä niin paljon, että pääsenkö mä kumikengän jalassa yli. Tuossa muuten vastarannalla, niin tuossa on sen puron suu tähän jokkeen, jonka latvolle minä menen tuonne Vaaraan käymään lammilla. Se on melko, kato, telekkä pyyhkäsi tuosta. Niin se on melko miten ton noro, mutta tuohon se vain, tuota pitkin se taimen vain nousee. Mutta tuolla on tuo virtapaikka, niin minä vaan kokeilen sieltä mennä yli. Tästä sitä pitäisi kokeilla mennä yli. Tämä näyttää tämä ranta ihan koko lailla matalalta, että saattaa tavallisella kumikengällä päästä, mutta miten käy tuo vastarannan kanssa. No, varovasti. Liukkaita on kivet, mutta hiljaa. Joo, niinhän siinä kävi, että polovia myötenhän siinä oli vettä, niin saappaat märkänä. Mutta onneksi on sen verran lämmin käli, että kuivattelee sukat ja kengät ja jatkan matkaa. On sitä sen verran tätä vaararinnettä, että sehän pannee ihan puhalta. Mutta niin vaan Vaaran päälle noustiin. Siinä meinasi olla vähän vastasta. Se tuo mäki ottaa, niin antaa ihan se sitten. Se on vähän niinku mukavampaa ja keviempää mennä tänne myötämäkkiin. Eli minä yritin tässä nyt tuo aika korkean vaaran ja nyt laskeon tänne vaaran toiselle puolelle. Tässähän se on se yksi näistä ennallistetuista ojista. Siinä tuossa keskellä pitäisi mennä se oja, joka on pitänyt tukkia, ja niin kuin näette, niin se on täysin umpeen soistunut, ja nyt sitä on sitten kahta puolta niin kaivurilla lopsittu tuommoiset montut, niin nuista se saadaan taas muraa liikkeelle tuonne jokkeen ja purroihin. Semmoista se on täällä ollut tämä ennallistaminen. Siinä se on taas ollut jo hyvin paksussa metässä niin vanha purouoma, joka nyt on käyty kaivurilla repimässä auki. Ja tehty tuommoinen raiskio tuonne mettään. Kukas lintu se sinä olet? Kuka? Onko sulla pesä tässä ja poikaset, kun on mato suussa? Tai kärpänen joku. Nuu. Ja nyt tulee toinen. Siellähän se Tonkolampi pilikottaa. Tää vähän aikaa katsoo, onko siinä
minkäänlaista pintakäyntiä. Telekkapari tuosta rannasta lähti lentoon. Joo, pitää seurata varsin vähän aikaa. Tässä on muuten tämän lammin lasku. Eli se tästä lähtee, se menee tuossa vähän matkaa maalla ja sitten se nousee tuossa taas pintaan. Tästä pääsee ihan kävelemällä yli. Ja tuolla toisella puolella on tuo kaatunut puunkarahka, niin siihen tulee tuolta vaarasta tähän se lasku. Minäpä vähän aikaa tässä jää seurailemaan, onko tässä minkäänlaista elämää. Normaalisti tässä pintoa aika paljon. Olen tässä varttitunnin nyt ootastellut ja kattonut ja yhden oikein pienen pintakäynnin on nähnyt. Minäpä asettelen vähän tätä kameraa tähän puuoksalle, niin katsotaanpa minä vinkkaan sinne ongeni, tapahtuuko sitä siihen mitään. No niin, se on peli avattu, niin katsotaan. No normaalisti kyllä, niin siihen iskee kala melkein heti kahden. Mutta eipä tunnu nyt. No nyt oli siinä. Ja siinä hyömä tuli tuo perään ja se tarttui kiinni. Niin katsotaanpa minkälainen siellä on. Minkälainen tulija siellä on. No niin. Nuu. Joo. Tämmönen pikku tammukka tuli. Hyvä, hyvä. Minä tässä ei oo koukku. Ei kun hakasta mulle. Minä pystyn tämän palottamaan. Niin, minähän uudestaan. Minäpä vielä nähdään toisen kerran. Elikkä tämä on siinä mielessä hyvä merkki, että tämä ei ole vielä ihan pilalle mennyt, mutta tosin nyt oli kyllä vähän luminen talvi, että tuolta vaarasta ei kovin paljon ole hulevesiä tullut tähän lampeen, joka voi olla nyt tämän lammen pelastus. Panekkaan tuonne eri suuntaan. Joo, kyllä näyttää sille, että tämä lampi on köyhtynyt melko paljon menneistä vuosista. Minä pikkusen syytän kyllä nyt ennallistamista sen takia, kun tässä on vuosikaudet aina käynyt katsomassa ja tässä on ollut aina kalla ja nyt tässä on, aha, no nyt siellä tuntui tarttua. Katsotaan minkä kokoinen se tämä on. Ehkä on pikkusen vankempi kuin tuo äsken. Katsotaanpas. Joo. Kyllä sieltä. No niin, sepä tipahti. Minäpä pääsen takaisin. Joo. Tähän nämä sieviä taimenia on. Ihan on luonnonkalla. Tänään uimaan. Kyllä on rauhallista. Ei sitä juuri pintomista ole. Ihan on noiden saamieni kalojen lisäksi niin 2-3 pintomista nähdään. Minä ymmärrän sen, että majava tukkii noita luonnonpuroja ja sotkee sillä lailla
nämä joet ja purot ja lammit, kun pääsee humusta vetteen, mutta tämä on kyllä minusta jotta ihan järjenjuoksuun käsittämätöntä, että siinä on ihminen käynyt kaivurilla ennallistamissa ja sotkamassa luonnonpuron. Tässä oli ennen oikein sievä kaitainen puro, niin nyt se on käyty tukkimassa ja lyöty aivan mullimmalle. Tuolta vaarasta se laskee se puro tämmöisenä oikein sievänä norona, joka tässä tämä on ihan kuivunut. Tässä ei ole enää mitään. Ja silloin kun minä täällä on muina kesinä kulkenut, niin tässä on sievästi solissu oikein kirkas vaarasta tullut vesi. Mutta ei tule enää. Voipi kysyä, että kenen on syy. Tuolta vaaran päältä se lammista tähän vaaran alla juoksevaan jokkeen, niin tuo luonnon taimenkanta on aina tullut. Saa nähdä mikä on sitten tämän tulevaisuus.